Missä sä oot? Minä olen täällä kaivossa. Vittu, haista Leila sitten paska! Sen leilin muovisen laimeasti latreteen. Nyt on taju pellolla, kuin seinä kellolla, kun joku mätkis päälle pallaan. Idän pojan litkuaan vedettiin kunnolla, nyt on puolet umpis sokeita. Mullakin päässä hämärtää, tähänkö loppuu tää, en varmaan valo enää nää. Maksa vastaan, idän tuliaisiaan. Maksa vastaan, idän tuliaisiaan. Se varmaan nää musta, että otettiin aamusta. Nyt on kaikki vitun sumuista. Mulla on tori koktaili, luotte versen karveli. Meni kostyymi uusiksi. Maksa vastaan.